nimi on Hanne, Aija, Sari, Heli, Marjo, Heini, Noora. Ja me ollaan taas Sirin Fortaleza. Hei, terve kaikille! Tervetuloa katsomaan meidän Behind the Scenes-videota. Me ollaan tällä hetkellä kuvaamassa meidän Fortalezan joulukuvakalenteria! Muista tilata meidän YouTube-kanava! Mä oon nauhoittanut koko ajan. Tip tap tip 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 tap tip tip tap. Noorasta saa aina näitä kivoja. Viimeksi oli. Mutta onneksi Marjo sai. Onko nyt, että mennään tuohon siihen ryhmäkuvaan? Anne, kiristääkö panta? Joulupukin matkaan jo käy. Aseta jo. Kuvaa jo. Ihanaa, jees! Hei, nyt ei näy se sinun jalka. Otatko uudestaan? Hyvä. Hyvä. No niin. Hyvä. No niin, tässä on meidän Heli. Sanohan Heli, terve. Moi. Sori, terve. Ei se haittaa. Mitä oot tykännyt tähän mennessä meidän joulukuvauksista? Hienot on ollut. No tosi niin. Nopeita on mennyt. On aika tiuhaan tahtiin ollaan jouduttu vaihtamaan asuja. Se on hyvä. No niin, kaikilla meillä on muukin elämä kuin tämä tanssi. Vaikka tämä niin ihanaa onkin. Sano heippa.
No niin, terve kaikille. Tässä on meidän Marjo. Hei. Hän täällä jo vähän pakkailee tavaraa, että meillä ei tule hirveä kiirus tässä salisiivoon. Niin, minä olen niin orjuuttaja, että minä pakotan kaikki minun. Ruoskan kanssa kulkee käskytte. Rasvaa ruoska saa aina ennen meidän kuvauksia. Joo, no ei maineskaan, toivottavasti. No niin, tässä on meidän Heini. Terve! Heini on meidän pienin tanssija. Minusta on kiva, kun mulla on tämmönen pieni kaveri meidän ryhmässä. Kaikki muut on aina niin pitkiä. No niin, tässä on meidän Sari. Hello! Sari on tämän tanssiryhmän perustaja. Niin, vuonna 2004. Ja Sari on palannut takaisin meidän ryhmään. Yes, I'll be back. Kyllä. Ja mitä Sari on mieltä tämän päivän kuvauksista? Mä leikunen vauhti on, kun tulin tuossa vielä vähän kesken kaiken. Että vähän pientä jännitystä tässä on, mutta jännitys on hyvä asia. Kyllä, kyllä. Niin, täällä minä haluaisin vielä esitellä meidän Nooran. Mitä se Noora on touhuamassa täällä kesken kuvausta? Mä oon täällä vähän syömässä eväitä. Ja sitten kahvia. Koska jos mul tulee nälkäkiukku, niin sitten ei oo kellään kivaa. Kelläpä sitä olisi kivaa, jos olisin nälkä. Niin. Muistakaa syödä. No niin, nyt oltais päästy kotiin. Tänään on kuvattu ne Fortalezan joulukalenterikuvat ja nyt olisi päästy kotiin. Ja mä niin kuin haluaisin vielä tähän päivän lopuksi tai illan lopuksi kehua minun omia naisia. Mä aina meinaan sanoa tyttöjä, koska ne tuntuu vähän niin kuin omilta lapsilta, minun naiset, mutta nehän on naisia tosissaan. Niin koitan opetella puhumaan teitä naisina. Mutta minä haluaisin kiittää minun naisia tästä päivästä, että te olette kaikki niin huikeita ja älyttömän hyviä. Kaikki ihan omalla tavallaan ja olette niin ihania ja tärkeitä. Kaikki naiset minulle. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon tähän asti. Ja muista tilata meidän YouTube-kanava.